Tervetuloa 3. jakson pariin ja nyt mennään taas astrologian kanssa sitten ja tammikuuta tarkastellen. Ja Liisa Viik astrologia mun kanssa nyt ja tulevaisuudesta tekemässä ja ollaan tammikuusta nostettu muutama juttu. Ja viime kuussa täytyy Liisa sanoa, kun sä sanoit, että sieltä tavallaan kun astrologiassa tai sieltä kartalta näkyy, että pitää löytää uudenlaisia tapoja tehdä yhteistyötä ja tulla yhteen tai semmoisia aikoja aletaan elää. Ja mä en edes muistanut sitä, kunnes mä katselin sitä jaksoa tuossa ihan hetki sitten. Ja mä ihan, ehkä se jäi alitajuntaan ohjeena tai ohjauksena, mutta mä rakentelin tuossa semmoista tapahtumaa ensi kesälle, minkä niin ajatuksena mulla oli, että meidän täytyy jotenkin oppia tulee toimeen keskenään ja tehdä yhdessä ja vahvistaa luottamusta. Ja sellainen tapahtuma on tulossa sitten semmoiselle kansalle, jotka nyt on aika lailla hereillä tähän maailmantilanteeseen ja haluaa muuttaa sitä. Ja elokuussa sitten, oliko se 4-10. päivä, tulee sitten tuolla Tampereen pikkasen yläpuolella olemaan hyvin hyvässä hengessä luottamusta rakentava semmoinen uuden ajan tapahtuma. Jos se kiinnostaa, niin kannattaa mun Facebook-profiilia seurailla. Niin jos ei vielä ole mun Facebook-kavereita, niin voi käydä lisäämässä siellä kaveriksi. Minulla vielä jokunen 100 mahtuu. Ja kannattaa olla tarkka, ettei mene valeprofiileihin. Eli mun profiilin tunnistaa siitä, että se on 4,7 tuhatta kaveria. Niillä valeprofiileilla ei onneksi vielä ole niin paljon. Mutta ei muuta kuin kiva nähdä taas Liisa sua ja olla astrologian parissa. Taas saa varmasti oppia paljon uutta. Niin mä laitan. Moikka vaan munkin puolesta ja hyvää uutta vuotta. Tammikuussa mun mielestä saa vielä toivottaa ihan hyvin uutta vuotta, koska vastahan se vuosi vaihtui ja ollaan niin kuin 2025 äärellä. Ja lähdetään katsoa, miltä se nyt sitten näyttää. Kaikkeahan me nyt ei tässä kommentoida, mutta jotakin sellaisia nostoja. Ja tähän nyt ekaan kuvaan mä oon listannut planeettoja ja joku voi ihmetellä, että mitäs nämä nyt tässä. Niin ne on nyt siinä sen takia, että nämä kaikki, mitä tässä on, niin ne on myös ympyröity sieltä. Eli nämä kaikki tulee vaihtamaan merkkiä tänä vuonna. Ja planeetathan vaihtaa, liikkuu, menee omalla radallaan, omalla rytmillään, mutta se, että näin monta samana vuonna, niin on kyllä niin kuin aika merkittävää ja erikoista, koska siis tässä nyt suurin osa näitä, tai itse asiassa kaikki näitä hitaammin liikkuvia. Eli Mars ja Venus, Merkurius, Kuu, Aurinko, nehän liikkuu niin kuin paljon nopeammin ja käyvät läpi niin kuin tämän koko ympyrän paljon nopeammin, mutta Plutohan parhaimmillaan 20 vuotta yhtä merkkiä, voi olla 30 vuottakin, Neptunus 13, Uranus 7, niin edelleen, Jupiter vuoden. Mutta kuitenkin, että se osuu niin kuin samalle vuodelle tämä merkkivaihdos, niin minusta se on aika merkittävää. Tarkoittaa siis sitä, että jos tämä astrologinen astrotaivas on vähän niin kuin sellainen energiakuvaus, että minkälainen vallitseva energia täällä on meneillään, niin tämä niin kuin tulee tämmöinen siftaus tässä todellakin tämän ensimmäisen puolen vuoden kuluessa. Pluto on tuossa ensimmäisenä, sehän nyt jo meni sinne Vesimieheen, eli se on vaihtanut jo. Se me jo tiedetään, mutta Plutolla on edessään niin hidas. Ja pitkä prosessi tässä vielä, että aika alkua se vasta on tuolla Vesimiehessä. Seuraavana menee Neptunus ja Saturnus sitten vaihtaa Kaloista Oinaan puolelle. Jupiter vaihtaa Rapuun, Uranus menee Härästä Kaksosiin. Ja nyt tammikuussa kuunsolmulinja, ne on tuolla myöskin ympyröity tuo yläsolmu Neptunuksen kanssa tuolla aika niin kuin keskellä tuossa kartassa, niin vaihtaa nyt jo tammikuussa sekin samana vuonna. Eli tässä tulee tämmöinen energiasiftaus, eli paljon uutta
tulee vähän niin kuin uudelleen järjestely planeetoilla ja se on ihan jännä nähdä, että mitä siitä sitten lähtee kehittymään, mutta musta oli niin kuin mainitsemisen arvosta, että tämä vuosi 2025 on tämmöinen jonkinlaisen muutoksen aloittaja. Joo. Aika mielenkiintoista. Joo, todella mielenkiintoista. No sitten meillä on tässä ihan tämä päivä, eli 9. tammikuuta. Ajattelin, että mitäpä tässä sitten puhutaan siitä päivästä, milloin tätä tehdään. Ja, Mars, me sitä otettiin jo joulukuun puolella, koska se silloin lähti tämä Mars-planeetan peruutusvaihe, ja silloin Mars-planeetan perässä näkyy semmoinen R-kirjain, kun se peruuttelee. Ja mitä tämä Mars nyt ylipäätään kuvaamaan, tuohon laittanut muutaman sanan, että Marshan on maskuliininen planeetta, joka kuvaa energiaa, toimintaa, meidän niin kuin motivaatiota tehdä asioita. Se on vähän niin kuin moottori ja minkälaisella energialla se moottori on niin kuin käynnissä ja mihin se suuntaa sen actioninsa ja millä tavalla, nopeasti vai hitaasti. Ja se on niin kuin aika tärkeä planeettaenergia jokaisen henkilökohtaisella kartalla, mutta sitten yleismaailmallisesti, kun Mars lähtee peruuttamaan tai mikä tahansa muu planeetta, niin se näihin kaikkeen Marsin alaisuuteen niin tulee vähän niin kuin muutostila. Ja se ei tarkoita, että kaikki menisi pieleen ja olisi niin kuin vaikeaa, ei, mutta kun siinä on just se, että kun ehkä on totuttu tietynlaiseen, ja kun tulee se muutos, niin ihminen saattaa kokea sen sillä tavalla, että hei, mites nyt onkin näin jumissa vaikka. Tai ihan toisinpäin. Voi olla semmoinen ihminen, joka on vähän ehkä hitaammanlainen, saattaa kokea tämmöisen peruutusvaiheen ihan eri tavalla. Ja se idea on nyt siinä ylipäätään, että sitä siis tulee niin kuin vähän tarkemmin suunnattua. Toiminta ei ole seis, eikä energia ole seis, mutta siihen tulee tällainen tilaisuus miettiä sitä vähän tarkemmin, että mihin mä nyt tämän mun oman energian ja kiinnostuksen ja motivaation käytän, ja sitä kautta siitä voi saada jopa enemmän irti. Ja nythän Mars aloitti sen peruuttamisen leijonan merkistä, tulimerkistä, ja sen takia tämä on nyt tässä ympyröity, kun tammikuun alussa, 6. päivä tammikuuta, eli ihan vasta, niin Mars menikin nyt sitten ravun puolelle. Eli tässä tapahtui muutos. Ja nyt sitten ravun vesimerkissä, se on ihan tuolla loppuasteilla, se menee, peruuttelee ravussa nyt sitten helmikuun 24 asti. Niin ensinnäkin Mars on pikkasen epämukavuusalueella ravun merkissä, koska se on vesimerkki, se ei ole semmoinen ihan niin kuin suoraviivaisen toiminnan merkki. Ja rapu on enemmän tällainen tunnepainotteinen fiilispohjalta, niin nyt tämä on tällainen universumin kehotus meille, että mietitään niin kuin tunnetason käyttäytymistä jokainen ja sitä, niin kuin, että mitä siinä on takana, motiiveja ja kaikkea, mitä me niin kuin koetaan. Että jos vaikka kokee suuttumusta, vihaa, rakkautta, mitä ikinä, pettymyksiä, että sinne menisi vähän nyt penkomaan sitä sitten, että miksi, mistä tämä tulee, mistä tämä johtuu. Ja samalla sitten just se, että mikä sitten sytyttää, mikä niin kuin tuntuu itsestä hyvältä, niin nyt se toiminta niin kuin on sitä suuremmalla syyllä niin kuin sellaiseen, eikä väkisin eteenpäin johonkin, mikä ei välttämättä edes tunnu hyvältä. Että tunne, joo. Niin, siis täytyy sanoa, että ihan itse olen huomannut ton, koska mulla tuli semmoinen, kun tekee paljon kaikkea, tuli niin semmoinen stoppiolo. Varmaan tuossa just loppiaisen ja noin tienoilla. Vähän semmoinen, että tuntuu, että mikään ei etene, mikään ei tunnu oikeastaan niin kuin hyvältä. Tuntuu, että kaikki on tosi vaikeaa ja sitten on niin kuin pohjakosketustila, kunnes mä niin kuin yhden päivän otin vähän chillisti ja sitten mietin, että mikä pitää muuttua. Niin se, mikä pitää muuttua, on nimenomaan se mun tunne, millä mä teen. Eli mä päätin muuttaa sen niin kuin positiivisemmaksi ja niin kuin, hakea sitä kiitollisuutta ja hakea itseäni niin kuin sinne suuntaan, mihin mä voin vaikuttaa
pois siitä, mihin mä en ole tyytyväinen ja mihin en. Niin siis ihan päivässä mun energia shiftasi sellaiseen, mitä se ei ole ollut niin kuin, siis ei mulla ole ollut varmaan sen jälkeen, kun koronahässäkkä alkoi ja alkoi se kaikki mahdollinen, niin ei mulla ollut tällaista tekemisen energiaa varmaan ikinä elämässäni, kun mä vaan muutin sen tunteen itsessäni. Ja mä joudun tänä aamuna vielä vähän potkimaan sen kanssa ja silleen, mutta kuulostaa tosi hassulta, että nyt sä puhut siitä näin, koska mä ainakin koen tämän tapahtuvan ihan henkilökohtaisessa elämässä ja nimenomaan sinne suuntaan, missä haluaa, niin kun, mikä tuntuu itsellä hyvältä. Niin sä oot sen sit sieltä jo niin kuin aistinut ja totta kai tää on niin kuin semmoiselle oikein niin kuin etenemään tottuneille ihmisille, tulimerkeille, hyvin sellaisille nopeatempoisille ihmisille tämä voi olla niin kuin vähän haastava, koska nyt joutuu pikkasen hidastelemaan, jarruttelemaan sitä, että niin kuin olemaan sen tunteen äärellä ja sen, että onko tämä mun homma nyt sittenkään ihan just sitä, mitä mä ajattelin, ja mitäs jos mä sittenkin, että mihin sen keskittää tosiaan sen energian ja just tämä tunnepuolen, niin se voi sellaisesta oikein nopeatempoisesta ja tulipainotteisesta ihmisestä, niin tämä voi tuntua aika niin kuin ärsyttävältäkin, ja sitten se pitää vaan sietää ja kestää ja ottaa ehkä semmoinen asenne, että saakin niin kuin enemmän siitä irti. Mutta tämä on niin kuin nyt semmoinen aika tärkeä asia tässä koko tammikuun ja helmikuun aikana, ja sitten kun vielä katsoo tuota karttaa tuossa, niin Marshan tekee tuollaisen sinisen kolmiokulman tuonne kuun yläsolmulle ja Neptunukseen, joka nyt sitten vahvistuu vaan tässä kuukauden kuluessa, niin tämä niinku tukee, että jos tämän ajan käyttää viisaasti ja hyvin, niin se tukee tätä ihan koko niinku maailman pyrkimystä niin sanotusti, koska yläsolmu on se meidän niinku suunta, ja nyt kun solmut tuosta liikkuu myös vesimerkkiin, niin siihen tulee semmoinen tupla vesipainotus sitten, ja tämä Marsin perääntymisaika on niinku siinä semmoinen ihan olennainen juttu, että sen käyttää hyvin. Vähän haastettahan tähän nyt tuo se, että Pluto on tuolla vastapäätä, Marsia vastapäätä. Siinä on kyllä niin kuin se pahin oppositio on jo niin kuin laantumassa. Se oli tuossa tammikuun alussa enemmänkin voimakkaampia joulukuun loppua kohden. Niin siitä tulee Plutolta semmoinen ihan mieletön voima tohon. Ja siinä voi tulla sitten vähän semmoinen kärsimättömyys kautta niin kuin sellaisetkin tunteet tulla pintaan, mitkä tulee niin kuin hyvin suurella voimalla. Mutta se suurin räjähdysalttius siitä on nyt ehkä takana päin jo, koska Mars lähti tänne eri merkin puolelle, Pluto on vesimiehessä. Mutta tätä nyt sitten työstetään, tätä Marsia. Tämähän on vaan joka toinen vuosi, että Mars ei peräänny koko ajan, niin kuin vaikka Merkurius paljon useammin. Sen takia tämä on niin kuin semmoinen aika tärkeä, kun tämä ei tule koko aikaa monta kertaa vuodessa, eikä edes joka vuosi. Okei. Mutta laitan vaan eteenpäin. Laitetaan. No sitten täällä on ympyröity kuun solmut. Tuossa heti kuun solmustekstinkin vieressä näkyy alasolmu ja vastapäätä yläsolmu. Niin tämä on nyt sitten se seuraava tämmöinen merkittävä muutos tässä, mikä tulee. Eli me ollaan nyt 1,5 vuotta, no sanotaan ensin, eli siis nämä kuun solmut ne ei ole mitään planeettoja, vaan se on tämmöinen keskiarvo laskennallinen piste, kuun ja auringon kiertoratojen leikkauskohta. Ja sitä ajatellaan tällaisena meidän niin kuin kehityskasvusuuntana. Ja karman akselikin on yksi nimitys tälle. Ja alasolmu kuvaa sitä meidän niin kuin sellaista tuttua maailmaa mennyttä. Ja sitten niin kuin yläsolmu kuvaa sitten taas enemmän sitä niin kuin kehitystä, että mitä meidän pitäisi harjoitella lisää enemmän ja totutella siihen yläsolmun maailmaan ja ehkä vähän poispäin sieltä alasolmusta. Mutta tässä on niin kuin tämmöinen tärkeä juttu on tämä tasapaino, että ei niin kuin lähetä toisesta toiseen suorilta, vaan että miten nämä kaksi merkkienergiaa on niin kuin semmoisessa järkevässä, hyvässä yhteistyössä. Ja jokaisella on omalla kartallaan kuun solmut, silloin se on paljon henkilökohtaisempi juttu ja hyvin tärkeäkin, ainakin mun mielestä. Mutta tämä kollektiivisen kuun solmun liikkeet, niin
me niin kuin sitä sitten työstetään ryhmänä, ihmiskuntana, kaikki yhdessä, jokaisen toiminta vaikuttaa siihen ja lopputulos on sitten mitä on, ja 18 vuotta aina on väliä, että palataan näihin samoihin merkkipareihin. Puolivälissä palataan samaan merkkipariin 9 vuoden kohdalla, mutta se on toisinpäin. Että tämä on niin tämmöinen, että tehdään nyt parhaamme ja katsotaan sitten taas 18 vuoden päästä uudestaan, jatketaan siitä. Ja nyt me ollaan 1,5 vuotta käyty vaaka-oinas merkkejä, kaikkea mitä niihin kahteen liittyy, ja sillä ajatuksella, että se vaaka edustaa jollain tavalla sitä menneisyyttä, ei sillä tavalla, että vaaka olisi jotenkin niin kuin mennyttä, vaan että ne meidän vaan taipumukset menneisyydestä nousee siihen niin kuin taustapeiliksi siihen, että kun nyt sitten on eletty sitä Marsin johtamaa oinasenergiaa, niin siihen on niin kuin vaikuttanut tavallaan se vaan-merkki semmoisena peilinä. Ja nyt sitten mennään yhdet merkit taaksepäin sen takia, että kuun solmulinja etenee eri suuntaan kuin planeetat, eli nyt me mennäänkin sitten alasolmu neitsyt ja yläsolmukalat. Eli se on nyt tämmöinen 1,5 vuoden teema, alkaen 14, tai itse asiassa se alkaa jo 12 ensimmäistä. Tuossa on 14 päivän kartta otettu, koska silloin on täysi kuu. Sen takia otin tuon 14 päivän kartan. Eli neitsyt on sitä, mitä nousee sieltä sitä vanhaa niin kuin, joo, ja sellaista niin kuin, kummatkin on, kyllä, just näin. Ja kummatkin on koko ajan läsnä, mukana, ja me tasapainoillaan siitä niin kuin, sillä tavalla, että välillä ehkä ollaan enemmän neitsyt voittoisesti, sitten taas kalat, kunnes saataisiin sitä vähän semmoiseen, niin kuin, ettei kumpikaan niin kuin häiritse toista liikaa tai jotenkin pilaa sitä hommaa. Ja neitsyt ja kalat, aina näissä oppositiopareissa on jotain yhteistä, mutta periaatteessa ne on hyvin niin kuin vastakkaiset energiatyypit, varsinkin neitsyt ja kalat. Niissä on yhteistä, ne on molemmat palvelun merkkejä, ja mutta jos ajattelee, että mitä neitsyt edustaa, paljonkin asioita, mutta neitsyt hoitaa, huolehtii, pitää yllä järjestystä, keskittyy yksityiskohtiin. Neitsyt on arkitodellisuuden maamerkki. Ollaan niin kuin mukana semmoisen todellisen maailman kanssa niin sanotusti, jos sitä nyt onkaan, mutta siis sillä tavalla, että keskitytään tähän hetkeen, arkeen, tehdään asiat mahdollisimman hyvin kunnolla, vähän niin kuin kauriskin. Ja neitsyt ottaa vastuun itse, hoitaa, huolehtii, tekee muidenkin puolesta kaiken. Tämä marttyyri-teema tässä on myös yhteistä, että minä täällä kaiken teen ja kukaan muu ei auta. Ja kalat taas sitten uhrautuu ihan myöskin vapaaehtoisesti, antaa vaikka koko elämänsä, koko maailman puolesta, tälleen liioitellusti sanottuna. Mutta joka tapauksessa tässä on niin kuin se pointti, että neitsyt haluaa jollain tavalla hallita sitä ympäristöään ja pitää ne langat käsissä, ohjata asioita tiettyyn suuntaan. Ja kalat sitten taas edustaa sellaista energiatyyppiä, sellaista maailmaa, joka melkein on täysin hallitsematon. Se on kaikkea sitä, mitä arkitodellisuus ei ole. Ja siihen ei se semmoinen neitsyön kontrolli niin kuin millään tavalla ulotu. Se on täysin mahdotonta. Kalojen maailma on meidän arkitodellisuudesta, sitä ei voi edes oikeastaan ymmärtää. Ja kalat edustaa sitten taas hyvin tämmöisiä pehmeitä arvoja, kauneutta, rakkautta, universaalia rakkautta, empatiaa, henkisyyttä, hyvin isoja, laajoja kokemuksia tai kokonaisuuksia, jossa se tavallaan se oma minuus hukkuu, sillä ei oikeastaan ole enää merkitystä, kun kaikki on yhtä. Ja tässä tulee sitten tämä taidepuoli, henkinen empatia, anteeksianto, kaikki tämmöinen. Ja oikeastaan se iso teema tässä on nyt se, että opetellaan luottamaan. Opetellaan luottamaan, että maailma ei olekaan mun käsissä ja missä määrin se on mun käsissä. Totta kai tähän nousee se, että miten asiat on hoidettu. Ollaanko oltu tarkkoja, ollaanko pidetty huolta yksityiskohdista vai ollaanko oltu aivan kuin
kaikki retuperällä, miten siihen tulee niin kuin tavallaan menneisyyden kaikuna se neitsyön maailma, ja sitten ehkä halutaan pitää kiinni tietyistä asioista, vaikka nyt sitten ei onnistukaan. Opetellaan. Joo, sano vaan. Eikö tämä on hauska, koska nämä on niin sellaisia teemoja, mitä mä oon miettinyt viime viikot päässä, niin tiedätkö sillä, että meidän pitää, että nyt kun ollaan eletty tosi ekokeskeisesti, siis mitä minä tarvitsen, maailman pitää olla sitä, mitä minä haluan, jos joku on erilainen kuin minä, niin sen pitää jotenkin muuttua, että mulla olisi helpompi tai näin. Ja sitten itsellä niin on pyörinyt sellaiset ajatukset, että tänään just julkaisin ehkä 2 tuntia sitten somessa semmoisen kirjoituksen, että me ollaan kaikki vastuussa kaikista muista myös, että minkälainen jälki me jätetään, kun me kohdataan, miten se toinen ihminen, millainen energia me jätetään, miten se voi, ja niin kuin, että vaikka yhteiskunnassa haetaan sellaista yhteisvastuullisuutta, niin se on erilaista, se on just henkisempää, harmonisempaa, sellaista niin kuin me ollaan kaikki yhtä, ja me voidaan pitää huolta myös toisesta tosi kauniilla tavalla, eikä velvoitteista tai tällaisissa niin kuin, että no, mä saan rahaa tästä, kun mä hoidan tätä vanhusta tai jotain muuta sellaista, että se voi olla paljon kauniimpaa vielä, mitä se tänä päivänä on. Ja noi kaikki, mitä sä niin kuin luettelit, taide, siis mä just pääsin keramiikkakurssille ja mitä mä puhun ihmisten kanssa, niin ihmiset on ihan, siis monet on silleen, että just käden taidot ja yhden ystävän kanssa kun näin, niin se kanssa oli menossa keramiikkakurssille ja sanoi, että hän haluaa tehdä omia niin kuin kaakelilaattoja ja sisustaa ja tehdä tämmöistä, että tämä on musta niin kuin näkyy, että tämä nimenomaan on tulos tämmöistä niin kuin tämmöisen arvostaminen ja ai että se maailma, missä voidaan luopua siitä, Suomi on mun mielestä vielä oikein kontrollitahtoinen maa, niin kuin silleen, että halutaan kontrolloida kaikkea, ettei vaan mitään tapahtuisi ikinä missään. Nyt eletään aikaa, ettei oikein tapahdu tavallaan mitään missään, koska kukaan ei pysty eikä uskalla tehdä mitään, kun sitten tulee joku sanktio tai niin kuin kaikki on niin säädeltyä, että ei pysty. Niin hallinnosta luopuminen ihan jokaisella tasolla ja just se, että se luottamus elämään ja jos muut ihmiset on täällä sellaisia, että sä voit luottaa siihen, että ne tulee sun avuksi ja että on se tunne, että ollaan yhtä, niin sehän myös lisää sitä luottamusta elämään. Tästä julkaisin varmaan 2 päivää sitten, niin musta on hauska kuulla, että kyllä, juuri näin. Ja vitsi, mikä maailma, niin kuin sit, no, vähän sitten silleen, että okei, kauas me ollaan nyt käyty tätä sykliä 1,5 vuotta. Onko tämä päättymässä? Ei, niin. Tämä alkaa, eli tämä alkaa ihan just näillä näppäimillä 1,5 vuotta. Eli otas nyt, mihin mä sen kirjoitin, 26, eli heinäkuun loppuun 26 asti käydään nyt sitten tätä, harjoitellaan. Ja meidän pitäisi niin kuin vahvistaa tätä kalat-puolta nyt meissä itsessämme ja maailmassa, mutta niin kuin ehdottomasti sen yhteistyön kautta, että mikä näillä on nyt se kaunis, tämä palvelu on semmoinen, mikä jotenkin niin kuin kumpaankin merkkiin, että autetaan, tehdään ja puhtaasta halusta. Ja just se luottamus on tässä niin kuin hirveän tärkeä, mutta pitää muistaa, että kummallakin merkillä ja merkkienergialla on ne omat haasteensa, jotka sitten voi myös nousta pintaan. Ja esimerkiksi nyt sitten kalojen puolella, vaikka se on hirveän kaunista, ihanaa, hyvin idealistista maailmaa, niin sitten siihen tulee niin kuin sit se, että todellisuuspako ja ehkä sellainen täydellisessä utopiassa eläminen, jossa niin kuin laitetaan vaaleanpunainen pussi päähän, eikä edes haluta kohdata sitä jotakin mahdollista todellisuutta, mikä jollain tavalla on olemassa. Että nämä on ehkä sellaisia, mitä tulee välttää, ettei nyt ihan mennä niin kuin pelkästään vaaleanpunaisilla laseilla, eikä oteta tuota toista päätä ollenkaan huomioon. Että pitää kuitenkin asiat hoitaa ja pitää huolta. Yksi, mikä on tässä, niin terveysteema liittyy kalat, neitsyt, akseliin hyvin voimakkaasti. Neitsyt tuntee luonnon rohdot, yrtit, kaikenlainen lääketiede liittyy neitsyjen merkkiin, hoitomuodot. Ja tässä ehkä tulee nyt vähän niin kuin semmoista pientä palautetta myös niitä menneisyyden valinnoista tähän liittyen, että mitä on tullut oman ja muiden terveyden suhteen valittua, toivottavasti sallivampaa, avarampaa näkemystä, kun kerran tätä merkkiparia eletään. Ja sitten ihan sitten taas neitsyön puolelta myös sit se
kritiikin riski, että pyritään pois semmoisesta liiasta kriittisyydestä myös ja niin kuin jotenkin semmoisen sallivampaan, ymmärtäväisempään, empaattisempaan maailmaan, mutta eihän tämä nyt ole ihan näin vaan tehty, mutta siis tämä on se teema, mitä me nyt tässä työstetään ja jokainen voi vähän miettiä, että miten se omassa elämässä näkyy ja mihin kohtaan omalla kartalla tulee nyt sitten tämä kalat, neitsyt, niin se kohta siitä niin kuin sitten liittyy tähän myös sitten omassa elämässä. Viimeksi me ollaan 2006-2007 ollaan näitä saman energian äärellä oltu. Toki tämä on taas yksi asia siitä sen aikaisesta maailmasta, eli ei ole tietenkään se koko kartta ja koko aika, mutta että niin kuin silloin on viimeksi ollut tämä merkkipari. Joo, mä haluaisin tuohon kriittisyyteen vielä palata, koska mä itse tajusin tuossa, mä nyt tuon näitä omia siksi esiin, että voi ehkä peilata sitä omaa, että mitä tämä voisi mun kohdalla tarkoittaa, se, että mä oon ollut aina semmoinen ylikriittinen itseäni kohtaan, ja se mun ylikriittisyys on ollut este sille kaikelle, mitä mä voisin tehdä vielä enemmän, mä en sano paremmin, mutta se on vähän ehkä paradoksaalinen tämä mun ulostulo tässä kohti, mutta tiedätkö, se, että niin kun mä oon ollut, siis se riittämättömyys, se tulee tietyistä, se on kehityksellinen trauma, mikä mulla on ollut, ja mä ymmärrän, mä oon käsitellyt sen tosi pitkälle jo. Mutta eilen illalla, kun mä olin taas silleen, että musta tuntui niin riittämättömältä, esimerkiksi just kun on 4 lapsen äiti ja suurin osaksi yksi hoitaa kaiken, ja kaikesta tuntuu, että mä en pysty niin tarpeisiin vasta ihan kaikki, eikä mun tietysti kuulukaan. Niin mä eilen oli eka päivä varmaan tyyli ikinä mun elämässä, kun mä menin illan nukkuun, että hei, mä olin tänään tosi hyvä äiti. Niin kuin, se on ihan uutta. Joten ei muuta kuin elämästä tulee ihan tosi erilaista. Ja sitten niin kuin se muiden kritisointi, että niin kun on tyytymätön itteensä, niin sitten tulee helposti kritisoitua myös muita, koska sitä vähän niin kuin purkaa sillä tavalla, jos ei niin kuin ääneen, niin mielessään tai jossain. Siitäkin on aika ihana vapautua. Just sillä, että ei vitsi, noin saa olla sellaisia kuin ne on. Ja mä vaan tykkään niistä sellaisena kuin ne on, rajansa kaikella, mutta mä uskon, että tämä on kyllä aika huikea. Tämä on mielenkiintoinen. Ja sitten tässä on myös se, että tämä on niin tämä viimeinen merkkipari ennen kuin lähtee niin kuin uusi kierros Oinaasta. Niin sen takia tähän tulee myös niin semmoinen tietynlainen luopumisen teema kalojen merkin kautta. Ja sitten sellainen puhdistautuminen, siivoaminen sit kummankin kautta, että kaikki sellainen vanha, mitä ei tarvi enää pois. Neitsythän tekee sellaista inventaariota ja siivoo, ja se kuvittelee siivoavansa ulkoisia asioita, mutta oikeastaan kyllä se sitä sisältäkin sitten alkaa siivoamaan, ja siinä kohtaa tämä yhdistyy tämä merkkipari sitten, kun tehdään tällaista niin kuin luopumispuhdistustyötä. Ja varmasti se vaikuttaa sitten myös siihen ihan omaan hyvään oloon ja hyvinvointiin, kun saa sitä eteenpäin. Mutta joo, tämä on niinku sellainen viimeistely jollain tavalla ennen kuin alkaa sitten taas uusi kierros, mutta tosiaan kun silmut menee eri suuntaan, niin tämä niinku on silleen, me mennään itse asiassa seuraavaksi vesimieheen ja leijonaan, mutta joka tapauksessa yleisesti ottaen kalat, neitsyt on niinku semmoinen, on viimeinen merkkipari eläinradalla. Vesimies leijona on varmaan mielenkiintoinen kyllä. Joo, on. Ja varsinkin kun Pluto on nyt vesimiehessä, niin se osuu siihen samaan aikajaksoon. Eli sitten mä luulen, että sitten on aikamoinen sitten, kun ne on niin kuin samaan aikaan. Siistiä. Joo. Mutta näytetään tästä jaksosta ensin, koska kontrollista luopuminen, semmoisen luovuuden vapauttaminen, yhteen tuleminen, siis semmoinen nillityksestä luopuminen ja semmoinen laajentuminen. Niin laajentuminen, yhteistyö, kyllä. Ja tässä on tosiaan täydenkuun kartta, ja täydenkuun aikaanhan aurinko ja kuu on niin kuin vastakkain astrologisella kartalla. Ja niin kuin vielä tämä täysikuu lisää tätä, tai tuo niin kuin esiin tätä Marsin peruutusvaiheen yhteyttä tähän kuunsolmulinjan
siirtymiseen, eli ne on tuossa täydessä yhteistyössä nyt Neptunuksen kalojen hallitsevan planeetan ja Yläsolmun kanssa, ja tuolla on vielä toi kuu yhtymässä Marsiin, eli hyvin tunnepitoinen täysikuu, ravun täysikuu, kauriin merkissä on aurinko. Ja tuolla auringon kanssa on edelleen Pallas Athene viisauden asteroidi yhteydessä, eli tämä on tämmöinen niin jotenkin semmoisen niin sisäisen viisauden täysikuu, mutta siinä on myös paljon maadottavaa energiaa, koska tässä on maamerkeistä tulee tuonne toi sininen iso kolmio. Et aika tämmöinen kiva täysikuu meille tulossa nyt viikonlopun jälkeen, mitä mä oon ihan sekaisin päivistä, jo 14. Siis se on maanantai-tiistain välisenä yönä. Okay. Eli Suomen aikaa menee... 12 päivä. Niin, joo, tiistai menee Suomen aikaa, se menee just sinne puolen yön toiselle puolelle. Eli kauriin ja ravun täysikuu on sitten vuorossa kohta puoliin ja kuun solmujen merkkivaihdos. No niin. Huippua. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Sitten me ollaan päästy jo loppukuuhun. Tässä on 23. tammikuuta. No ennen siinä on ihan vaan, että vesimieheen siirtyy aurinko 19. päivä ensimmäistä illalla. Ja vesimies sitten alkaa taas vahvistumaan. Tietenkin Pluto siellä on ja siitä saadaan Pluto-aurinko hyvin voimallinen yhtymä siihen alkuun. Ja se on tietenkin kaikille vesimiehille semmoinen oikein voimalataus siinä sitten. Ja tämän mä otin, kun taivaalle... Millainen voimalataus? No siinä yhdistyy Pluton voima tähän aurinkoon, joka on molemmat vesimiehen puolella, että siinä on niin kuin sellainen aika hyvä niin kuin startti myös siihen, että mitä tämä vesimiehen aika on. Se nyt vaan tässä koko aika lisääntyy ja tämä tammikuun loppu vähän niin kuin näyttää sitä, mitä se sitten onkaan. Mutta tämä kuvio, mikä tulee 23. päivä planeettojen yhteistyöstä, niin Daavidin tähti. Ja tässä on nyt kuu mukana tuolla alhaalla. Ja kuuhan liikkuu hirveän nopeasti, eli se on hyvin tämmöinen pieni välähdys, mutta tämä kuvio pysyy kuitenkin, koska siinä on tuo Juno-asteroidi, että vaikka kuu menisi tuosta nyt eteenpäin, niin nämä kaikki muut planeetat pysyy suurin piirtein samoissa kohdissa, pikkusen vaan siirtyy. Eli semmoinen pari päivää, 26. päivä asti on ainakin tämä kuvio siellä. Ja tämä on hirveän harmoninen kuvio. Tässä on sekstiiliketju, eli 60 asteen kulmaketju planeettojen välillä, jotka on tässä mukana. Kaikki tasaisen 60 asteen päässä toisistaan. Ja on niin kuin melkein sanomattakin selvää, että tämä on tämmöinen hyvin niin kuin siunaava, harmoninen kuvio. Ja musta on niin kuin silleen aika mielenkiintoista, että kun tämä nyt osuu siihen samaan aikakauteen, kun USAssa vaihtuu presidenttivalta, niin olkoon maailma mitä mieltä vaan, olkoon meistä jokainen mitä mieltä vaan, ja tulkoon siitä sitten mitä tahansa, niin ainakin tähän tulee tämmöinen hyvin siunauksellinen niin kuin, energia siihen hetkeen. Ja musta on niin aika mielenkiintoista, jopa huvittavaa. Eli tässä on tästä vähän maagiset ajat nyt sitten tammikuun tässä vesimiehen alussa. Ja sitä me sitten, ja tuossa myös näkyy tuo, että tosiaan toi Uranuksen kolmio kuun solmulle ja hyvät kulmat, kun Uranus on vesimiehen planeetta, niin se on tässä kanssa niin kuin vallalla nyt ihan hyvin pitkäänkin. Ja vahvistaa niin kuin sitä vesimiesenergiaa, joka sitten pääsee tästä täyteen lastiinsa oikeastaan vasta sitten, kun Uranus vaihtaa eteneväksi. Nyt se siellä vielä peruuttaa. Ja sitten kun Uranus siirtyy kaksosten puolelle. Kun Uranus siirtyy kaksosten puolelle, niin se on kolmiokulmassa Plutoon. Eli Plutoon, joka nyt on vesimiehen alussa.
niin siinä on myös semmoinen tekijä, mikä niin kuin varmaan tarvitaan, että alkaa niin kuin enemmän tapahtua. Mutta ja sitähän en nyt arvota, onko se hyvää vai positiivista vai negatiivista, mutta jotain kyllä lähtee käyntiin, kun on tosiaan tätä 20 vuoden Pluto-vesimiestaivalta, kun edetään, niin ihan varmasti tulee paljon muuttumaan ja kaiken näköistä. Mutta joo, tosiaan tämä. Ja tästä ehkä näkee nyt myös sen, että tammikuun loppupuolelle kun mennään, niin vesimiesmerkkinä tuolla vahvistuu. Siellä on melkeinpä kaikki planeetat. No ei ihan, siinä on Merkurius ja Pallas Athene on vielä Kauriin puolella, mutta nekin siitä siirtyy sinne vesimiehen hyvinkin pian. Ja sitten toinen, mikä on niin tosiaan tämä Kalat, yläsolmu, tuolla yhtymä, iso yhtymä siellä on. Neptunus, Venus, aivan kaikki siinä vierekkäin. Eli oikein tämmöinen niin kuin herkkä, rakkaudellinen energia, joka siellä on sitten toisena vahvana. Et eihän tällä kartalla oikeastaan paljon muuta olekaan, jos niin kuin katsoo, niin vesimies ja Kalat on siellä vaan hyvin isossa vahvuudessa Marsin ja Uranuksen ja Jupiterin peruuttaessa tuolla muualla. Että mitä enemmän mennään loppukuuhun, niin toi vesimiehen ja Kalojen rivit sieltä niin kuin vahvistuu. Ja siinähän on muuten 2 sellaista merkkiä, jotka kaikista eniten ajattelee niin kuin isompia kokonaisuuksia. Ja se semmoinen tavallaan se oman pienen itsen tietynlainen merkitys niin kuin vähenee. Että se ei missään nimessä poista sitä egoa kokonaan. Mehän ollaan tänne synnytty sen takia, että me käydään läpi niitä omia haasteita omassa elämässä. Ja sehän ei olisi mahdollista, ellei meillä ole sitä omaa elämää ja omaa minuutta. Mutta niin kuin Kalat ja vesimies on niin kuin ne merkkienergiat, jotka eniten on tekemässä sellaista yhteisen hyvän isomman kokonaisuuden puolesta ideaalitilanteessa tietenkin. Kyllä. Mutta joo, voitaisiin vielä, ei siinä paljon enää olekaan. Eli sitten siellä on ihan tammikuun lopussa tulee vielä vesimiehen uusi kuu. 9 astetta vesimiestä, voi katsoa missä sellainen on. Eli tästä aloitetaan nyt sitten tämä vesimiehen aika kunnolla, koska on uusi kuu. Ja uuden kuun aikaan niin aurinko ja kuu on yhtymässä, eli samassa kohtaa, samassa asteluvussa. Tässä ne on nyt 9 asteessa tuolla. Ja siinä on myös tämmöinen, siinä on Pluto, siinä on Merkurius, siinä on aurinko, kuu. Ceres on myös vesimiehen puolella, vaikkakin tuolla loppupäässä. Eli hyvin vahva vesimiesenergia uuden kuun kartalla. Ja eipä siinä paljon muuta tässäkään ole kuin sitten se. Se on jännä tässä uuden kuun kartalla, että tosiaan tuo aurinko ja kuu, niin ne ei ole ihan hirveästi muuten yhteydessä, että niillä on tuosta vaan Jupiterille tulee toi kolmiokulma, mutta muuten ne ei oikein niin kuin yhdisty näihin muihin planeettoihin tässä. Mutta että tästä tämä vesimiehen energia nyt sitten oikein lähtee uusi maailma. Ja sitten se täydentyy tosiaan, voit laittaa tuon seuraavan jo, koska se on ihan siinä muutaman päivän sisään, kun päätellään tämä kuukausi. Niin uusi kuu oli tosiaan siis 29, niin siitä pari päivää myöhemmin niin Uranus tuolla lukee pieni S, kirjain Uranus-planeetan alapuolella, eli Uranus lähtee etenemään, että se on peruuttanut jo pitkään, se on ihan normaalia, Uranus-planeetta peruuttaa pitkiä aikoja, mutta nyt se lähtee etenemään, eli sen semmoinen luontainen energia vähän niin kuin normalisoituu, jos tämmöistä sanaa nyt voi käyttää, tulee taas semmoiseksi tavalliseksi, mitä se yleensä on, niin tämä nyt vahvistaa sitten sitä, että lähtee ehkä enemmän tämä vesimiehen matka ja energia tästä niin kuin kunnolla lisääntymään. Ja mitä lähemmäs toi Uranus menee tonne härän loppua ja kaksosten alkua, niin se alkaa muodostamaan Pluton kanssa sitten tällaista positiivista kolmiokulmaa. Joo, kyllä. Mikä se on se Uranuksen perusenergia?
sanoit tuossa, että se palautuu siihen. Muutos. No se siis lähinnä niin kuin tarkoittaa vain sitä, että onko planeetta nyt perääntyvässä vai etenevässä liikkeessä, niin sitten voisi ajatella tälleen, että se etenevä niin kuin on sillä tavalla se tavallinen, mutta onhan se perääntyvyyskin yhtä luonnollista, se vaan muuttaa sitä pikkasen. Perääntyvyys lisää planeetan niin kuin sellaista, että se on sisäänpäin kääntyneempää, se vaatii niin kuin enemmän pohdintaa, tutkiskelua, ja etenevässä liikkeessä alkaa sitten enemmän tapahtua, näin voisi ehkä niin kuin ajatella. Ja aina kun planeetta perääntyy tai lähtee etenemään, niin siinä ennen ja jälkeen se on pysähtyneenä. Ja siinä on semmoinen voimakas, hyvin voimakas latautunut energia sen planeetan kohdalta. Ja Uranukselle se tarkoittaa tätä tammikuun loppua nyt sitten. Et siinä on semmoinen oikein Uranus-latausvoima. Voi vaikuttaa maailman tapahtumiin, varsinkin nämä tällaiset hitaat, niin sanotut isot planeetat, kun ne on pysähtyneenä, niin on siitä kaiken näköisiä maailman tapahtumiinkin yhdistetty Pluto, Neptunus, Uranus, Saturnus, pysähtymisajat. Joo. Mutta me niinku tälleen hauskasti päätetään tämä kuukausi samalla tavalla kuin joulukuunkin uusi vuosi päätti uudella kuulla, niin ihan samalla tavalla tammikuu päättyy Vesimiehen uuteen kuuhun ja Uranuksen etenemiseen. Et niissä tunnelmissa sitten aloitetaan helmikuu ja onhan tuolla edelleen sitten tai lisääntynyt kalojen vahvuus, eli tammikuu kun loppuu, niin kaloilla on siellä varsinainen miehitys, siellä on kaikki mahdollinen ja kuukin on vielä kalojen merkissä tuon loppukuun. Eli tulee hyvin luontainen siirtymä kalojen kuukauteen, vaikka Vesimiehen kuukautta se helmikuukin vielä on, mutta kalat vaihtuu vasta siellä loppupuolella. Eli voi odottaa ehkä jotain aika tunnerikasta, eikö kalojen? Hyvin tunnerikas. Joo, kyllä. Tuolla on oikein tommonen hyvin oikeastaan aika romanttiset menot, jos ajattelee, että siellä on Venus, Neptunus yhtymä kuun solmulle ja kuukin vielä siinä merkissä, että hyvin tämmöinen herkkä tunnelatautunut on tämä loppukuu. Joo. Et toki siinä on sitten aina sekin, että mikä tunne sitten on päällimmäisenä, onko se minkälainen, mutta tässä on hyvin tämmöinen mahdollisuus kauniiseen ja herkkään hyvällä tavalla. Tosi mielenkiintoinen kuukausi, tämä loppukuukausi tässä, koska justiin Trump kun astuu uudelleen valtaan ja sillä voi olla kaikenlaisia vaikutuksia tai sitten olla olematta, mutta ylipäätään, niin kuin, että ja mulle jotenkin niin resonoi toi neitsyt kalat kasvu, koska mä pystyn niin samaistumaan. Mä uskon, että tosi moni niin kuin pystyy huomaamaan sitä, että hei, että tosiaan, että tohon suuntaan mä oon mennyt ja tosta halunnut vähän jättää pois. Ja, niin kuin, ja oliko sulla oma kuu? Oliko se rapu? Vai mikä sulla oli oma kuu? Vastamerkki. Onko se niin. Sama kuu? Joo, se on rapu mulla. Mä oon Kaurissa. Rapukuu. Joo. Niin silloin se on myös resonoi sulla niin kuin ihan tunnetasolla, koska se on niin kuin positiivisessa kulmassa, harmonisessa kulmassa tuohon kalojen merkkiin, mikä sitten on niin teemana. Niin siinä ja samoin sitten neitsyt on Kauriiseen yhtä lailla sun aurinkoon. Että se on silleen. Joo ja tosiaan Liisa tekee tosi mahtavia henkilökohtaisia tulkintoja. Mä ajattelin taas, että kun mulla on synttärit tässä kuussa, koska olen Kauris, niin mä voisin itselleni synttärilahjaksi hankkia sitten tulkinnan ja katsoa taas, miltä vaikka mun 39. vuosi näyttää. Ja mä suosittelen sitä kyllä muillekin ja monet on toki Liisan tulkintoja hankkineetkin jo, että siinä kun omaa karttaa tulkitaan, niin se on ihan tosi erilainen kokemus ja se antaa mulle niin kuin paljon ymmärrystä itsestä, että eihän se mitään semmoisia ole silleen, että näin sun kuuluu tehdä tai mitään, vaan mä rupean niin kuin ymmärtämään, niin kuin tässäkin kuuntelin tätä ja sitten oli silleen, että me eletään tällaista aikaa, vitsi, tämähän menee ihan linjaan siihen, mitä mä oon niin kuin tehnyt. Tai ehkä mä oon miettinyt tätä ja niin kuin ehkä mun pitääkin valita vähän
kalojen suuntaan ja luopua sit kontrollista ennemmin kuin mennä päkkiin sinne neitsyön suuntaan ja rakentaa vielä suorittavampi ja rutinoituneempi arki. Niin astrologiaa pystyy kyllä hyödyntämään monin tavoin siihen niin kuin oman suunnan. Kyllä, eli jos henkilökohtainen elämä ja tämä vuosi kiinnostaa niin kuin astrologian valossa, niin saa ottaa yhteyttä, niin katsotaan ihmeessä. Me ollaan muuten, Susanna, hyviä edustajia pitämään tätä tammikuun astromiittiä tässä, kun kummatkin ollaan tammikuisia ja saat sitä kaurista ja mä oon sitten vesimiestä, niin hyvin on niin kuin kyllä. Henkilökohtaisestikin ollaan tässä mukana. Joo, kyllä vaan. Niin mä laitan noi Liisan tiedot tähän, miten saa yhteyden ja oliko se, että Instagram oli paras tapa? Insta tai sähköposti kummatkin voi, että ihan käy. Joo, suosittelen. Uuden vuoden lahjaksi tai sitten jos on kauris tai vesimies ja synttärilahjaksi tai jotain sellaista, niin se on kyllä mun mielestä aina sellaista, että sitä odottaa ja sitten tallennetta kattelee useamman kerran. Mutta tämä oli oikein niin kuin tosi semmoinen inspiroiva ja on makeata, tai jotenkin musta tuntuu, että kun heittäytyy kulkee linjassa sen tämän, mikä tämä kaikkeus ikinä onkaan, niin elämästä tulee kyllä paljon parempaa koko ajan, vaikka se on helppoa onkaan. Sellaista. Mutta me palaamme sitten helmikuun ajatuksin helmikuun alkupuolella ja varmaan sitten tammikuuta kaikille. Jep. Joo. Uutta vuotta ja tammikuuta kaikille. Nimenomaan. Hyvä. Moi moi. Moi moi.